Salmio vastaa Teppo. Salmio vetää siinä pientä kärkimiinaa ja sitten kiekko maalissa. Ei, sitä maalia ei hyväksytä. Saman tien näyttää Buuman, että maalia ei hyväksytä, mutta rangaistus on tulossa. Teppo lähtee kiinni pitämisestä istumaan, mutta mielenkiintoista nähdä nyt kyllä hidastus tästä, koska siirretyn rangaistuksen aikana kiekko lyödään häkkiin. Se, että minkä takia maalia ei sitten hyväksytä, niin se on mielenkiintoinen kysymys. Tässä tulee tämä jalkakikka Salmiolta, Husson torjunta, ja saman tien on siinä Kemiläinen, joka tinttaa kiekon maaliin, mutta yhtä nopeasti myöskin Buuman näyttää, että maalia ei hyväksytä, ja komentaa Mihkali Tepo jäljellä.